nyt olisi escortin lohkosta purettu kaikki ylimääräinen pois. Ja pitäis kiikuttaa hiomulle tuo, että siihen nyt porataan 0,5 mm ylikokoon ja sitten pistetään öljytykit tuonne. Sinne öljytykit, että mennä tähän voitelua ja lähdetäänpäs viemään hiomulle. Siinä olisi vanha 1.6 vauhtipyörä. Ja siirrottaa tuo starttikehä ja pistää tuolle teräspyörää, mitä tulee tuohon autoon ja vie se painotettavaan. Aloitetaan homma. Semmonen siitä nyt tuli. Kehä on paikoillaan. Helppo kuin mikäkin. Semmo. Jos niinku vauhtipyörä valmis, niin se voisi viedä se koneista mulle sitten. Se moottori tai alakerta, missä tehdään, niin se on viety hiomolle. Eli kasasin tähän toisen alakerran päälle nuo osat ja se kahta, mitä kaikkia löytyy. Tosiaan tuo vauhti ja muut. Niin huomasin tuossa vaan, että nokka vielä puuttuu, tuonne rajumpi nokka ja venttiili jou. Mä muistin, että mulla oli, mutta en oo mistään löytänyt. Ja sitten tosiaan kun viimeksi oli vaan semmonen onneton kuva siitä mekaa jutusta. Niin siinähän se on. Siellä on johtosari. Tää on varmaan vähän siistiä sitä, mutta eiköhän siitä ihan hyvä tuu. Päästään tekee jotain. Nyt on ollut kauhea kiire, vaan yrittää saada noita ylimääräisiä osia pois. Sä saat yhden auton työntää tonne väliikköön, kun evitti noita pihalle pistää. Niin. Saa tohon tilaa ja sitten pitää saada tähän pöydän viereen, missä nyt ollaan näin. Tuohon tulee tuo escortin koppa ja siinä on helpompi tehdä, pystyy hitsata ja eikä ole niin paljon palaavaa tavaraa vieressä. Semmosta. Niin ja sitten mulle jää tosi paljon vakiokamaa yli ja sitten mitä ollaan purettu noita moottoreita. Jos joku on kiinnostunut, sitten voisi saada edulle. Sitten on vauhtipyörää ja on kytkintä ja on vakiokankia ja sitten kaikkia pyöriä ja siimapyöriä on siinä ja erilaisia on IS ja kapeampaa ja sitten on tuo vakiokansia löytyy ja kaikkea tuommoista mitä mä en tarvi, niin pistetään eteenpäin, niin saa vähän tilaa. No tosiaan tämä alue pitäisi saada kaikki pois tästä, että saa yhden auton työnnettyä tähän. Ruvetaan tekemään hallille vähän tilaa, että saadaan tuo yksi eskortti tuonne väliin ja saadaan tuo jääauto sisälle.
No niin, saatiin vähän tehtyä tilaa vielä tuonne perälle asti nuo tavarat pois. Saja yksi auto siihen, niin sai ottaa tuo koppa sisälle ja ruveta värkkää. Vietiin tosiaan akselit ja muut pois tuosta jo valmiiksi. Että kasataan kaikki tuonne yhteen kulumaan, että saa muuta kuin lyö kasaan sitten. Sitten siirtyi tämä vanhus tänne näin. Niin, seuraavaksi pitäisi tuo Volvo siirtää tuohon oranssin paikalle ja sitten ottaa tuo jääautorojekti tähän hollille ja ruveta tuomaan kaikki kamat siihen, että saa sen rullaavaksi. No, siinä on pieni urakka tuossa trailerin päällä, että millä saa nostettua pois. Työmaalta kun haki 70 pitkillä piikillä, niin sehän tulisi siinä sekunnissa, mutta en viitti käydä lainaamaan. Saatetaan varmaan kahdella moottori nostun ja sitten vetään tuo traileri alta. Niin saa ajan se tänne. No niin, tultiin käymään täällä tallilla. Tänään olo ei ole mikään hyvä vittu, kun justiin tein koronatestiä, olihan se positiivinen, varmaan ainoa positiivinen asia taas tässä hommassa. No joo, kunto tosiaan ei ole mikään hyvää, niin tänään ei ruukata. Niin. Mut sovittelin sen verran noita vanteita tuohon eskorttiin. Eli tuossa on nuo Cosworthin kaivon kannet ja nehän tulee ihan nätisti tuohon reunalle. Että nuo on vielä kaukana, että mulla on tuolla toisessa paikassa tuommoista alumiininavaat. Mä jos näytän. Eli tässä on nämä alumiininavaat. Nämä tulee vielä plus 10 milliä. Tuosta näkyy, niin on leveämpänä, niin tulee vielä ulospäin nuo renkaat. Se rupeaa näyttää ihan hyvältä. Ajattelin tierenkaiksi nuo laittaa, kun käy tuolla kaffilla, jos saa joskus valmiiksi. Ja mullahan on jo valmiiksi laitettu, että kun mulla on toiset. Tänään on vielä GRP4 pulteilla, että täällä on vielä nämä holkkijutskat. Että tää vaan kasataan ja kiristää nuo. Käy tässä vielä hyvää tulla. Tosiaan puuttuu tuosta koneesta vielä tämmönen rikkeripyörä, että pitäis tämmönen laittaa siihen, että saadaan se pelittämään näin, niin kun mä en haluais niin isoa, että mä haluan tämän pienemmän version tässä, niin menee nätisti ja saa tuon anturipaikan tehtyä tuonne, niin missä se kuuluu ollakin, niin tommonen olisi hakuusassa. Niin ja sitten kun tuli tuo vauhtipyörä laitettua tuossa, se on ainakin kevyt. Mulla oli se umpiversio tuossa mikä toiselle kytkimelle, mutta kun mä ostin toisen tämmösen kytkimen, niin monilevy jutskan, niin Quartermasterin, niin laitetaan se. Siihen pitäisi tulla vielä hydraali tuo. Vähän erilainen tuo, just niin tuo painelaakeri, että tulee sinne keskelle sitä akselia, eikä tuolla vivulla niin tuo, mitä mä aikaisemmin näytin. Tää kahto kumpi versio nyt tuohon laitetaan nätisti toimimaan, mutta kyllä se siitä. Sitten en tiedä, että pitäisikö kokeilla onnea, kun tää ei mennyt kaupaksi vieläkään tää akseli, vaikka tää on tosi siististi tehty. Hyvät saumat ja kunnon linkit, että pitäisikö koittaa myyä tuo serpan perään ja heittäisi tämä alle. Tämä on vähän nätimmän näköinen ja sitten on valmiiksi nuo kaikki korvat, niin voisi heittää nuo linkit samalla siihen. Tuo serpa on vaan niin kolkon näköinen, mutta se on hyvä perä. Tuohon nyt tarvitsisi vaan sen välityksen ja lukoon. Silloin saisi aika isot levyt ja mulla olisi valmis nuo adapterit, saisi tuplasatulat. Tässä muuta kuin polton kittiä siihen. Saisi tuon jarrutuspuolenkin kuntoon, että saa heittää kivoja sladeja. Vähän on pimeää tässä, mutta siinä on valmiit adapterit. Muuta kuin heittää satulan reikä. Niin. Olisi tuplasatulat Volvo. Varmasti pysähtyy, eikä niin leviä nuo alumiinisatulat. Niin tuommoista kun oikein kunnon valuu rautaa, niin ei tule semmoista ilmapalloefektiä. Eikä se ollut uusimmassa riffingisäännössä, että
nuo ei saa olla alas vain nämä lähöt, niin olisi mulla tämmönen tankki, jos tekee mieli mennä johonkin vähän virallisempaa ajamaan, niin olisi lähdöt ylöspäin ainakin. Oikein ATL. Semmoinen. Passerikokoinenkin. Voitko senkin heittää, tai sitten tuo ei niin virallinen tuo alumiinitankki, mikä mulla on ihan uusi. Ei kai se auta, kun lähtee ottaa vähän sen lääkettä kotiin, ja kun ei täällä oikein jaksa silleen tuuskata mitään. Ja voisi lähteä editoimaan tää filmi, mitä on nyt kuvattu. Ei tässä nyt hirveästi mitään matskua ollut, mutta kun ei nyt päästä tekemään oikein mitään. Aikaa kyllä olisi nyt, varmasti viikko eteenpäin. Kahtoo, miten tuo kunto antaa periksi, niin, päästään vähän jatkaa projektia. Ota kanava seurantaa. Sitten käy tykkäämässä meidän Facebook-sivulla ja se on kaikki meille vaan plussa. Että arvostan todella paljon. Ei mitään. Ensi jaksoon. Moi.